jaksosta jää välissä, niin jatkapa sitten kuuntelua sunnuntain. Ainakin kuulostaa eteenpäin kaikki tämä viikon. Puuttuuks mä joku? Ulvilan konepaja on vuonna 1952 perustettu perheyritys. Me toimitaan keskiraskaassa konepajateollisuudessa alihankkijana. Ja meidän asiakkaita on suuret suomalaiset vientiyritykset ja suurimpaan osaan meillä on pitkät asiakassuhteet. Meillä on noin 60 fiksua ja hyvää tyyppiä töissä. Mun mielestä on tosi kiva tulla joka aamu töihin ja siihen pyritään, että kaikilla muillakin on. Me ollaan perheyritys, joten ollaan yhtä isoa perhettä täällä. Kaikista välitetään ja kaikista huolehditaan. Meillä pyritään antamaan työntekijöille mahdollisuus kehittää omaa ammattitaitoa. Kehitysprojekteissa otetaan työntekijät mukaan toteutukseen. Mä päädyin tämän koulun kautta töihin. Ja kouluun en kerinnyt käymään edes loppuun asti, kun mä olin täällä varsinaisesti töissä. Koulun kautta päädyin tänne töihin, eli tulin työharjoitteluun ja ehdin olla viikon ja sitten Harri palkkasi. Ammattikoulun työharjoittelun kautta. Ihan ammattikoulun jälkeen olin täällä, tai ammattikoulun aikana olin työharjoittelussa ja niiden jälkeen sitten olen jäänyt tänne. Mun työs parasta on lähinnä se, että mä saan vaikuttaa itse omaan työni tosi paljon. Työn vaihtelevuus, eli jokainen päivä on erilainen. Hyvät työkaverit ja työn haastavuus. Ehkä ne on ne päivittäiset haasteet, että mitä tuossa on. Parhaamme mukaan yritetään niistä on selvitä. Tässä yrityksessä on ainakin parasta se, että täällä otetaan tosi paljon huomioon työntekijöiden omat mielipiteet ja yritetään vaikuttaa asioihin sitä kautta. Työkaveri ja sitten tietenkin esimiehet. Luotettavuus, joustavuus. Työkaverit ja yrityksen kehittyminen. Miksi teillä kannattaa hakea töihin? Siksi kun meillä on mahtavia esimiehiä, niin kuin esimerkiksi Tommi. No, me kannattaa hakea sen takia, kun meillä on hyvä työyhteisö ja mä oon työntekijä. Oon saa työnantaja. Ja jos ei pelkää haasteita.